Joo, kyllä tällä tarkenna. 34,1. Ja rellu käyvä rumpsuttaa. Kyllä tässä pitää nyt jotakin keksi. No niin. Jatketaanhan tätä ilmalämpöpumppuperseilyä nyt, kun tämä meni tämmöiseksi. Eli nyt tuossa on saatava käyntiä tavalla tai toisella. Niin ruvetaan keräilemään materiaaleja. Materiaalia siihen, kuule siihen ilmalämpöpumpun lämmitykseen. Eli ensimmäisenä minä rakennan siihen ympärille risuista, räsyistä ja finfoamista koteelon ulkoyksikön ympärille. Ja sen jälkeen katsotaan, mistä myös saadaan sinne niin sanotusti lämpöpuhallusta. No niin. Eikö se yllensä viiä idiotit saunan taakse, niin siellähän meillä on finkku. Älyttömät miäärät. Sinne finkkulevy. Nämä. Eli nuo tuosta otetaan mukaan ja laitetaan. Sittenpä me otetaankin vähän viemäriputkeen, mie lyhennän tuosta. Ja sitten tarvitaan yksi tuommoinen räsymatto. Kohta ollaan rakennustyömaalla. Annahan me sitten kerron, kunhan ollaan pumpun äärellä. Eli erittäin yksinkertainen idea on se, että tuolta kellarista puhaltaa sitä 5 astetta lämpöä koko ajan kanavapuhalli. Ja otetaan putkella siitä ja siirretään se puhallus ilman tähän mötikän kylykkeen ja rakennetaan se mötikän ympärille finfoamista tuommoinen niinku eristekaappi. Siksi aikoo, että se lämpimpää. Jos vaikka iltapäivällä saisi sitten tuon tulille tuon koko härpäkkeen, ruvetaan rakentamaan ennen kuin kamera jäätyy. Oi, se mukavan lämmintä tullut tuolta. Niin. Siinä nyt se annetaan puhaltaa töhötte tänne meidän styroksimaijaan muutama tunti, niin tää otto sitten mittarilla katto paljon sinne tuli lämmintä, niin saadaanko me tämä ulkoyksikkö sulamaan. Edelleenkin, älkää ikinä sammuttako ulkoyksikköä, jos teillä ei ole tarpeeksi primäärilämmitystä, eli sähköpattereita ja puu-uunni ja keskuslämmitystä ja lattialämmitystä ja kaikkea muuta. Minulla ei ollut tarpeeksi seinäpattereita, sisällä on kylmä. Mutta jätetään tämä hurputtamaan tähän, niin palataan asiaan hetken päästä.
No niin, alright. Tämä nyt on tässä tämän työpäivän ajan jurnuttanut mulla tuommoisessa teltassa tuo putki. Tarkastetaan tähän lämpötilaan, miltä se näyttää. Eli sieltä se putki töhöttää ja tuonne se on painanut lämmintä. Tuolla on ainakin jo lumeet sulanut ja katsotaan, mitä se lämpömittari näyttää. Eli ulkolämpötila on edelleen se 34. Nättiä on. Katsotaan tänne vilti alle kurkastaan. Kurkistetaan tuosta. Ei sillä kato kuin 14 ennen. Äkkiä takaisin sinne. Eli hetken päästä puretaan tästä vähäsen poikkeen. Jätetään tuo, pitäisikö se jättää tuo puhallus pielle vai tullokohan tuolta liian kosteta ilmaa niin kuin seinästä näkyy. Niin. Jos sieltä tullaan kellarista tämmöistä kosteta ilmaa, niin sehän huurattaa vaan tuota kennoa. Eli otetaan kaikki pois sitten hetken päästä. No niin, tottuve hetki. Vettähän viltit pois pieltä ja me koputtelee ikkunaan, niin sihteeri laittaa sitten nuo virrat pielet tuohon vehkeessä. Niin katsotaan, suhaajaako, pärähtääkö vai mennäkö ihan paskaksi. Kyllä se on aika pyörimmään lähtö. Neljätoista pilkkuun kolme on tuo pakkanen tässä koneen ympärillä. Eli se on lämmennyt. Toistaiseksi ei mitään ylimääräisiä ääniä kuulu. Sisälämpötilaksi minä laittoin sinne 19 astetta, että se ei lähtisi ihan täysillä heti repimään. Kuulostella. Kai se siitä nytte heräs henki. Lähdetään kohta mittailemaan sitä sisäpuhalluslämpötilaa ja kokeilemaan, että antaako se lämmintä vai pyöriikö tämä ihan vaan hullun rinkkiä tässä. No niin, siinä se pöhisee. Katsottahan paljon meille antaa mittari. Kolokytäkuus ja 9. Oikein hyvä. No niin, lähdetään katsomaan. Katsotaan tähän lunan kanssa. Katsotaan kamera ennen.
tarkennan. Ei ole tänä päivänä tarkentanut kertoakaan. On tainnut pakkanen vielä rikki. Onko sulla hätää lähti ulos? Ulos! Istu! Maahan! Et siellä lähde mun kanssa nyt leikkimään. Mutta 18.3 eli tuo on vähän lämmennyt. Ja pyyntihän tällä hetkellä on 25. Eli eiköhän myö tästä piästä lämmön puolelle tänne. Se yläkerran lämmittää ensiksi ja sitten lämmittää alakerrattua sitä valulua. Otetaanpa sen kunniaksi pari salmiakkiä tuosta. Oi että miten hyvää. Se on moro.